Ei, ei, kun mä haluan tähän kohtaan mennä. Saas mennä C:lle. Okei, okay, hei hei. Hi. Aa. Oikeesti. Spike down. Oikeesti. A. No nyt ainakin. Näppä tulee sun takaisin. Tää meinis tuli ja ainakin 4 tyyppiä tapoja. Kun äsken veti sen lasi. No charges left. Enemy. Mä tapoin 2 yhden luodilla. Vai? Jep. Jep. Oh. Jori ja Chamber kuoli samaan mistä. Ei, no me B. You fought well. Spike planted. One enemy remaining. Ui, saatan, kiitos. Reloading. Ah, keko tässä, ota vaan. Healing. Tää tulti. Not bad. I could get used to that. Tapa kaksi saatana. Ihan vittu vähän rahaa. Mä en sain niinku... Mä sain suosittuun... Ei tarvi. Myöks. Vittu. Hei, mulla on hirveen nälkä. Meillä ei mitään ruokaa. Tai siis on, koska pitäis tehdä ennen jaksa. Meillä on nuudeleita! Sait syöks joo. Sait syöks se mun misonuudeli, minkä mä jätin. Joo. Minä varmaan syön. Belkulääni, ai saatana. 96 reinaa. Okay, täällä on myös. Midis. Kiitos. Mika Lynx ei kovin hyvä. That was it. Se oli joku level 7. Tai siis se oli 7 se juttu. Okei. Okay. Spike planted. Joten... Se voi pääsee liikkuja häneltä. One enemy remaining. Nice. Chebo. Oi. Ebis. Oi, sillä sorti jo menee. Mihin meni? Mene, pura. Olis voinu stunnaa ru... Olis voinu stunnaa sen ruusu. Mä ehtin, nyt mulla oli niin kirjoittaa se kiinni. That was funny. Tässä ruveta ketään stunnailee, kun toi oli paljon hauskemman näköistä kuin... Ja se oli viihdettä teille. Mä rekordasin ton... Ethän! Mä rekordasin ton... Ai perkele. Keep them out! Keep them out. Miksi mä otan näitä haasteita? Vittu sillä on Guardian vielä, vittu mä oon paska. Meillä oli 2. Se oli vielä reissi. Planted. You should run. Onks niillä chamber? Oo, mä en vittu nähnyt sitä kertaakaan. Tätä on lafki. Ei oo, kun sillä oli noi teleportit. Yks on siinä. Tää Mika vaan juoksee. Ai okei, no se lähtee passit. Se on varmaan tuolla sisällä. Joo, se on tuolla alla.
Nice. Juokse! Kysä et vielä käy, et sä näin. Juokse! Oisit ehtinyt, jos sä et juossu alussa. Oisit ehtinyt! Okei, vittu keko. Mä saan kuolemaan. Kyllä se saattais tää sain ainakin kuolemaan. Mulla oli yks kuolema. Hei, mä en tuu ikin saamaan tehtyä mun tämän päivän deilejä. Mikä se on? First Blood vai? Joo, First Blood ja sit 5 kertaa pitäis käyttää mun ultii, mutta en saa sitä edes koskaan. Kyllä sä kohta saat, se on niin 2 roundin päässä, sit tapa ketään. Meillä on ainakin aika monta. A-lakin aika monta. Au. Spike planted. Aa. The hunt begins. Nightmare Jason. Siinä on mun Phantom asema. Vas. One enemy remaining. Hyvä ruusu. Tämä ottaa se Phantom. Melkein. Laita. Missä se on? Ota. Ehinkö mä? Jee! Mä luotin sille. Mä tulin tänne kanssa odottaa vaan. Mä luulin, että se tota... Se miina, sen pommi voi kyllä ampua mun mielestä. Okei. Okay. Mä tiedän, että se tappaa. En mä joo, se on kun maali. Jos siinä seisoo tarpeeksi pitkään, niin kyllä se tappaa. Sitten. Aika kusetusta tommoset. Mali kills. Mali don't kill. Joo, Frost on tappanut 0 kai. Meillä on kai. Tää on tämmönen 4v4 matsi. It's okay. Ruusu muistis on ulti. Ai totta. Meillä on vitusti ääntää, mut ehkä menee midiin. Tapoin 2. Ei perkele! Mä unohdin. Oho, Mika Lyng! Ascended! Hyvä Mika Lyng. Mika Lyng kukattis. Ei tarvi oikeastaan mennä minnekään, kun teillä on spike hallus. Se repeytyi jossain tää saitil. Joo, se on saitil. Joo, siinus. Mulla oli Phantom. Mä kuolin sinne kabiin. Let them try to get through me. No prisoners. You should run. Enemy spotted A. Vittu mä en, varmaan mä en tapet tuota, 68 joru. Hyvä toasti, ota tommonen Vandal. Tää on kalliimpi ase, sulle voidaan ostaa vaikka semmonen toinen ase. Mä lähtin ottaa. Hoitan tää vaikka sen mulle tosti ja hei. Entä se vaikka mulle ottaa vaikka toi, jos sä et halua sitä? Ei kyllä. No sitten. Miksi sä sitten toisen menee? Ota ne molemmat. Mä haluun. Okei. Just jopin.
Jep. Se ei osu muutenkaan millään aseen, ehkä se suut olla. Ei tuu enää, mä ollaan vallasinta. You want to play? Let's play. Ai persä, siellä olikin toi. Sillä oli... Mä sanon nyt varmaan yhden tapon sit. No ei saa, 74 reinaa. Oho, mitä vittu? Mitä vittu, Mika oli yksin refleksit? Joo, ja ampu siis ihan ohi. Jep, se, siis niinku, se vaan niinku näki jonkun vaan heti ampu. Joo. Se ei niinku, niinku ihan vitu huono crosshair. Joo, Chamber ainakin vie BL. Näkyy kun heitti tommosen jutun. No sentään, se ties missä se oli. Se plattaa tää. Joo. Se plattaa. Spike planted. Ei. Se laittoi portikin. Miks se menee tuon kans? Sillä on yksi kuti, eikä se lataa edes. Ei se voi itse mitään helvettiä. Se oli kaikkien muuta paitsi nais. Ai oo, se teki siinä olisi hyviä. Pitäisikö me ostaa 3 oppia? Ei, mä oon jossain vaan. Aivan mintistä. Poika intittää. Mitä pitää? Ei kuulu pari askelta, mutta en tiedä tuleeko. Enemy mid. Fire in the hole! Oi perse, sieltä ammuttiin perseellä. Kiva. Sieltä ammuttiin kovilla. Ai! Miks mä tein noin? Mun pitää saada vielä 2 assistia. Nice. Mä en saa tehdä enää mitään. B:llä. Spike planted. Mä en uskalla mennä sinne, kun mä kuolen heti. Nää, ette kuole niin. Ammu sitä! Se ampuu vaan kekoa, niin sieltä sanoo, että ampuu sitä. Joo, ois pisänyt apua. Olisiko ulti ja pistooli? They have courage. Onko se ollut ero eskävillä? Kattois kuuma. Juokse ihan koko ajan, siis se ei ollenkaan kävele ikinä. Se ei osaa. Let's go. Se hälyttää kaikki muutkin, mä tykkään yhtään, että onkaan samaa puolta. Oi jaha. B näyttäis olla tyhjä. Midis oli aina kiltsoi. Mä tuun midiin, ressaa. Kuka kuoli midiin? Minä! Tuu ressaa sut. Spike planted. Ah, mä en tiedä, että no... Se on joku iguna. Ja et siitä. Noin.
Mitä vittua? Mä ammuin siit ohi. Hyvä ruusu. Mut sä jäit taas siihen sen, kun sä tapoit sen. Joo, mä olin lähdössä pois, mut sitten... Niin kun on tähtäin päällä. Niin. Mä kävelin tosi hitaasti silloin, kun... Ja sit sieltä, mistä, mihin mä olin menossa, niin mut ammuttiin. Miks sä olit menossa tonne suuntaan? Miks sä olit niinku menossa sen sideille? Se pommi oli räjähtämään sille. Eikö mä olin menossa sinne oikeelle? No ei, se on kyllä sieltä ammuttu. Ai jaa, okei. Okay. Sä ammut sen joru siellä sideille. Eikö se reissi siellä sideille. Okei. Okay. Hei, mulla on... joo. Bell. Mä suljen tää. Ai se on se meni, mistä tuu? Hyvä yritys. Tapoin mä yhden. Stay down. Spike planted. Reloading. Mika lähtenytkin perseeseen. Sotti, se meni hakemaan Guardian, niin kuin silloin oli Guardian. What? Luulin, että se olisi parempi olla. Last player standing. On siinä oikein. One enemy remaining. Ai tullut tai yrittää meikä. Saat sen raassissa. Kaikki kuva. Last round before the switch. Last round before the switch. Anyone feeling generous? Oho, ei meillä olekaan rahaa. We have no money. Be poor. Laitutti kolme putkeen. Be poor. Mä on ihan sun hemeä näitä. Mä olis vaan nostaa sulle sen. Mä en kuule mitään ku... Mitä kuule noin askeleet tosiaan. Mut joo, B. Mitä? Mitä se tohon meni? Ok. Jumbo siitä! Mä näin! Was funny though. One enemy remaining. Switching sides. Ei kun niin, me ollaan attackers. Mihin mennään tänne? Ainakaan me ei mennyt toi menee paljastaa. No ehkä mennään mennyt toi menee, kun toi juoksee kuitenkin. Me voidaan rushaa kaikki tonne meille. Rest B, don't look back. Let's go! Heitä sun pöllö sinne sideille. Laittaa tosta ikkunasta. Jep. Voiko se heittää? Mä olin ihan varma, että... Oli hyvä, kun toi laittoi ton juoksijan kävelee tosta ja sit se juoksi heti itse sen perässä. Ei. Mä tiedän, miten sitä kuuluukaan. Ai pers. One enemy remaining. Varmaan mä en osunut sitä päähän.
Varmaan se heitti päähän tollasen pitkin tuolta. Mä en osannut sitä päähän. Se ei kattanut muuhun päin, kun se ampui. Ei se ei. Okei, ehti tehdä hyvin. Ihan kevyesti. Never mind. Upsi. Hei ja... Kerttu. Mitä? Lähetä mulle jäätelöä kanssa. Ei. Osa tee vaan. Onks meidät Forza vai mitä me tiedän? Ai no niin, joo. Mistä on Ghost? Mistä on Ghost ja pari skilli? Pikka joo. Osoite on Linnaisten kuja 513044 Järvenpää. Okei, Dime jäätelöt on tulossa. Oho. Best. Enemy spotted, A. Reloading. Saber on siinä nurkkapäällä. Ei oo enää. Never mind. Tuo tuli just silloin tuolta ja mä en. Miks mä luotan tuon entry, ton Mikan? Mennäks B:lle? Mikä last player standing. One dead. Siinä. No charge left. Ai joo, mikä toi puu sitten? Nyt voi. Siinä joku aika. Siinä on noin pikkunumerot, jotka nyt laskee tuossa. Niin toi kuu on se hidastus. Mä nyt kuunnella vähän ääniä. Sä haluat kuunnella sen pelin ääni, etkä niinku et me äänellään jotain. Mä haluaisin kuunnella sun kaunista ääntä. Tällä se äänen tänään. The symphony of death. Don't worry, you get used to it. Don't worry. You get used to it. Anna vaan mulle salu, missä toppomme. Mistä? Vain kyllä voin ottaa. Ei tarvitse nyt syömään no, jäätelöä! Mitä olla toi ekan heittelemässä toi pöllöä saitille? Jäätelöä! En mä tiedä, kun siellä on. Hullutikka. Hei, mä first bloodatiin! Wuhuu! On nyt sä oot siellä yksi. Blindaan, noin mä nähdään. Aha, mua ammutti vaan päin. Oh my god, tää meidän näiden positiointiin. Last player standing. Ai se oli kuollut toi yks. Mä luulin, että... One enemy remaining. Mä olin ihan kylmästi selvä tonne päin, koska... Oho, se klatsas Mika Lynx! The runner boy! Sun yli. Their teeth will chatter in the cold and dark. Mennäänkö B:lle? Mä nyt heittää se pöllön sinne. Joo. Heitä niinku tosta tokasta ikkunasta. Koska se ei tosta ekasta, niin mä en tiedä meneekö siihen sidelle vai jääkö siihen kattoon. Niin se ehkä menee. Siinä oli nurkan takana tyyppi. Niin oli. Saa tellos. Hyvä.
Joo. Reloading. Marking site. No voi vittu se tapahtuvelle. Vittu mua se. Mä ne väärä nappulalla. Se missäs. Polastaako sun? Missä mun plantti nappula? Aika mä en pysty plantti sitä. Onko reissu? Sä oot cheekasi. Onko reissu? Kun nyt on ne kauhleja. Se oli Michael Mersi. Michael Mersi vaan tuli siihen. Oikeesti tos. Ihan super creepy. Kun on mörkö. Tiedättekö te muumeissa siinä kohtaa, kun se on siinä oven takana, kun nipsu kääntyy kattoa sitä? Tiedättekö te sen? Joo, mä tiedän. Se pyörtyy. Ei se pyörry, se ei miten pyörkeä, se oli haisylkeä, se pyörtyy. One enemy remaining. Ja ylhäällä on täällä. Jep, se on täällä. Cool joy. Cool joy. Look at me. I know that I am by your side. No. That I'm by your side. Yksi, kaksi. Yksi, kaksi. Kuuleeko? Kuuleeko? Ei. Nälkä on minua suuri. Mä heitän tän tähän, mä kurkkaan tänne midiin. You want to play? Let's play. Takaa tulee joku. Vittu se kova. Sivussa on killjoy. Te detenaatte, no niin nyt te kuolette kaikki. Miks me ei nyt, mä pitää lähteä pussaa tuolta. Kun muuten jos me jäädään, me kuollaan. I got your backs. Just, you know, from the front. Se mä voin ottaa sen, joo. Illo oppia se otti pommiin. Ok, sit se ei varmaan kurkkaa tässä alussa. Stay focused. Miten mä en osunu? Mitä? Mä en jumia onkin kakkaa. Mä pitäis saa, mut joku... Mä en tiedä mihin mä varun. Yllätit sä hilamo? Joo. Ai! No, se oli heti tossa. Joo. One enemy remaining. Mitä lataa? Se diffusee.
Mä muistan jaltaa. They don't have a single life worth saving. Mika. Mika-chan. Mä muistan jalka, ei näkynyt kuin jalka. No ei lata. Tähän joku possulaatikko. Vittu, mulla ees pitää jaskaa. Mä voin neljäs. Vittu, mä en ostanut shieldöi. Mulla on vaan pistooli. Mä lataan tällä kertaa nyt. Vittuu mulle jos. Se ampuu mua päin. Mä ei ollu shieldejä, mä olin kuollut silti. Vittu, mulla oli ressi. Ja oppi. Sitä välillä tänne Bell. Menkää vaan, mä menen snipeaa tänne midi. No, Toustina ei liiku ees. Onks Toustina? No, Toustina pitää ottaa pommi. Kulti, ota olemme spas paikki! Mä en oo, mä missasin. Mä sotin. Reissi oli midissä. Se on aika paljon aikaa. Last player standing. Saattaa defusea. Se varmaan ehtii. One enemy remaining. Ei ehti. Ei, mutta se on varmaan puolessa välissä. Se ei ole. Tai se. Clutch. Match point. A single battle between us and victory. Between us and victory. Quick feed, quick trigger. Enemy defender spawn. Nightmare, take them. Vittu, se reisi tappoi mut taas. Ja Mika juoksee ja kurkkii. One enemy remaining.
remaining. Hyvä. 38. What would you all do without me? Was that supposed to be a fight? Ei minun sekä. 4-4-9. Okei, okay, se ei tappu,